Kipari-leivonnan SM-kisat on edennyt finaalivaiheeseen Helsingin kaapelitehtaalla. Skabaillaan viimeinen vääntö. Kolme finalistia para-aikaa takana vääntää piparia tarmokkaasti. Ja näistä kolmesta tullaan tän illan aikana leipomaan Suomen paras piparileipoja. Hyvältä näyttää. No niin, täällä kisa on para-aikaa käynnissä. Minkälainen fiilis sulla? Aika hyvä. Ei ihan hirveästi enää jännitä. Mitäs täällä tunnelmat? Oikein hyvä. Kaikki ihan niin kuin Sullakin on mennyt kaikki hyvin. Oh. Tähän mennessä. Koputetaan puuta. Ei ole vielä mitään edes paistettu, mutta... Selvä. Mä oon vähän jäljessä muista. Mitäs sulla, oliko sulla jonkunlaista suunnitelmaa mietittynä ennen kuin kävit hommiin vai? Joo, oli. Kaavat matkassa. Mites täälläkin kaikki hyvin? Jos on muuten tässä vaiheessa tullut jotain vastoinkäymisiä, niin kahdella edellisellä on mennyt hyvin, että ei kannata ehkä paljastaa. Pitää sama linja. Hyvin Joo. menee. Koko ajan menee vaan hyvin. Selvä. No paljasta jotain, että mitä näistä syntyy. Tähti, taivas, poro, reki. Mä ehkä osaan jo vähän laittaa asioita yhteen, mutta... Siitä vaimaan tulee kuule kuusi ja... Ah. Niin joo. Näitä laitetaan päällekkäin, niin niistä sitten syntyy kuusi. Siitä tulee kuusi. Kyllä. All right. Tuossa meidän taustalla Piparileivonnan SM-kisojen finaalistit tekee noita, voisiko sanoa, että lopputöitään. Kyllä. Ja näistä kolmesta me tän illan aikana etsitään voittaja ja Suomen mestari. Minkälaisia asioita sä itse tulet tuomarina pitämään tärkeänä, kun lähdetään voittajaa etsimään? No kyllä mä ennen kaikkea näen sen, että se lopputulos on tosi kaunis ja hieno. Ja mitä mä sanoisin, siinä on jotain omaperäistä ja persoonallista. Ja toki sitten tässä vähän työskentelyäkin seuraa sitä ennen, että kuinka tämä oikeasti menee, mutta näinpä. Mitäs nuo säännöt, minkälaisia poimintoja sieltä? No aikaa 1,5 tuntia, aika tiukka aikataulu, koska siinä ajassa pitää taikinasta leipoa piparit, paistaa, jäähdyttää, ehkä kasata ja koristella. Et okay. Ei ole kauheasti aikaa. No nyt kannattaa kilpailijoiden takana pitää korvat auki. Mitkä on pahimmat sudenkuopat, mitä tässä kohtaa voi tulla eteen ja mitä pitää välttää? No polttamasta noita pipareja tuolla uunissa, koska se hidastaa hommaa kovastikin, jos se ne niin kuin palaa. Sitten toiseksi on tietysti se, että jos se jotenkin niin kuin romahtaa siinä kohtaa, kun alkaa sokerilla kasaamaan niitä osia, niin rikkoutuu esimerkiksi joku osa, niin mitä sitten aikoo tehdä? Niin. Että tuleeko joku uusi vai onko ehkä varaosia? Kannattaa miettiä. Kannattaa, onko niitä aikaa sitten kuitenkaan tehdä vai mitä ylipäätään. Et varmaan on tietysti kilpailijat miettineet näitä. Ja sitten tietysti vielä, että jäisi aikaa siihen koristeluun, että aikataulutus on aika tärkeä. Okei, jännityksellä jäädään seuraamaan. Mitkä on tunnelmat täällä? Odottavat tässäkin. Vähän odotellaan vuoroa uunille ja suunnitellaan vaan nyt sitä, mitä seuraavaksi tehdään. Okei, tuolla näyttää olevan jo valmiita pipareita. Miten niin? Pikkusen sarvi vähän heilahti, mutta ei ne nyt ole. Mutta se on tunnistettavasti edelleenkin poro. Niin. Sulla on jonkun verran taikinaa tuossa eessä ja käsissäkin, niin onko tässä vielä syntymässä jotain? No pari tukipalaa pitää vielä tehdä ja tässä odotellessa ei sen kummempaa. Sitten. Okay. Juuso, sä oot aviomiehen. Voisi sanoa, että velvollisuuksien takia täällä ehkä myös kannattamassa. Miltä on näyttänyt työskentely? Siistimpää kuin kotona. Onko näin? Joo. Vieras koreeta. Ilman muuta. Hannu, miltä on näyttänyt paremman puoliskon työskentely tähän mennessä Piparileivonnan SM-kisoissa? No tämähän on näyttänyt hyvältä. Kajaanista pitkä matka tultiin tänne ja kisa on kova rehdillä näyttää. Miten tämä työskentely tuossa vieressä kerrottiin, että näyttää siistimältä kuin kotona, niin mitäs tämä työskentely tässä, niin onko siistimpää kuin kotona? No ei, tämä näyttää samalta kuin kotona, että tavaroita on ympäri ämpäri ja lopputulokset on aina hyviä. Vähän jauhossa on tietysti. Mutta se on merkki siitä, että on leivottu, että tuossa on jauhossa paikka. Muutenhan näyttää aika siistiltä tämä sun työpiste, ainakin muun makuun. Mitä on mennyt? Ihan hyvin. Nyt vaan odotellaan, että saa kaikki uni ja kasaamaan. Noihin muihin kilpailijoihin nähden, niin sulla on aika paljon tämmöisiä pieniä yksityiskohtia tuossa leivottuna. Mitä näistä sitten syntyy? Sä et viimeksi suostunut paljastaa mitään oikeastaan, niin nyt jos sä vaikka kuiskaat, niin... Sauna! Okei! Okay. Nää on niitä puita, halkoja sinne saunaan. Selvä! Tästä tulee pieni lyhty. Siisti idea. Sä oot varmaan aikaisemminkin tehnyt tällaista.
No joo, pari kertaa. Okei. Okay. Harjoittelitko ihan tätä varten? Oliko sun generaaliharjoitukset? No tavallaan. Mä olin tehnyt syksyllä yhden ja sitten mä vähän muuttelin sitä. Ville ja Rasmus, miten teidän silmään on näyttänyt tämä kisa tähän mennessä? No Mariko on ollut varsin näppärä ja siis taitaviahan täällä on kaikki nämä kilpakumppanit myöskin. Mutta ihan jännää ja kivaa. Todennäköisesti aluksi mua jännitti enemmän mitä Marikaa. Okay. Nyt ei tarvitse tehdä mitään, niin on ihan hyvä. Onko minkälaisia valmisteluja tehty kotipuolessa ennen kuin tämä kisatilanne tuli päälle? No jos mä oon ihan rehellinen, niin mähän olin niin kuin tätä nimenomaista ideaa vastaan. Eli en olisi halunnut, että Marika tekee tätä. No ihan, okay. Sitten meillä oli iso vääntö kotona, mutta idea on hyvä ja kannustan tietenkin täysillä. Miltä sun silmä on nämä kisat näyttänyt tähän mennessä? Kiitos kysymästä oikein hyvältä. Eli siis kaikki kilpailijat selkeästi tietää, mitä he on tekemässä. Ja heillä on rauhallinen ote ja kaikki muodot näyttää oikeasti aika haastavilta. Yes. Eli ei selkeästi ole lähdetty mitenkään ihan pelkkiä sydämiä laittamaan riviä siitä muotoilemaan. Jokainen selkeästi haluaa tänään voittaa. Okei, onko sä yllättynyt tasosta? No mä näin niitä kuvia tuolta netistä etukäteen, mitä oli ja mistä heidät on valittu tänne, eli ne oli jo loistavia. Mutta se, että kun tässä on rajallinen aika, niin selkeästi ei ole lähdetty mitenkään tosiaan helposti tekemään. Sillä lailla positiivisesti yllättynyt. Sä kuulut tuomaristoon, niin onko sulla jo niin kuin täältä sattunut silmää omaa suosikkia vai vieläkö ei vielä, prosessi käynnissä? Sitä vielä annetaan kaikki mahdollisuus loppuun asti, että ei ole vielä mitään. Kaikilla on työskentelyt ovat siistit ja rauhalliset otteet, että ei ole mitään syytä tässä vaiheessa vielä valita. No niin, tuomaristo on kokoontunut, päätös on tehty. Mitäs vähän jännittyneitä ilmeitä näyttäisi olevan ja hyvä niin. Mä heitän nyt kapulaa Iirolle ja Iiro saa kunnian kertoa, että kuka on piparinleivona Suomen mestari. Tässä vaiheessa haluan kiittää osallistujia. Kaikki työt on erittäin hienoja. Teidän työskentely oli rauhallista, siistiä ja varmaa. Jokainen tiesi, mitä olitte tekemässä ja tuomaristolla oli erittäin vaikea päätös lähteä laittamaan näitä paremmuusjärjestykseen. Mutta koska ollaan kilpailussa, niin tuomareiden tehtävänäkin täytyy jotain olla. Ja olemme päättäneet sitten tehdä tämän palkinnon jaon. Ja me päädyttiin ratkaisuun, jossa me jaamme tämän toisen sijan. Eli kahdelle jaetulle sijalle tulivat lyhty. Jouluinen lyhty, joka oli meistä erittäin kaunis. Ajatus siitä, että olisimme joulumetsässä lyhdyn kanssa katsomassa jouluisaa maisemaa, niin oli erittäin lämmin ja herkkä ajatus. Siinä on kaunista pikeerausta, paljon valkoista lunta, näyttävän kokoinen teos. Työskentely oli erittäin siistiä ja varmaa. Toiseksi jaetulle tälle sijalle valitsimme tämän reen. Ja tämän takia voittaja seisoo vieressäni. Mä haluan sanoa ensin tästä reestä sen verran tuomariston päätöksistä, että se on kauniin näköinen kokonaisuus tuolta katsottuna edestäpäin. On tosi viehättävä ajatus siitä, että lähden kirkkoon vaikka reellä tai jouluajelulle metsään, niin se on läsnä tässä työssä. Mutta tämä sauna oli meistä kyllä ihan ylivoimaisen niin kuin ideoinniltaan huippu. Me kaikki kuvittelimme niin minä kuin muut tuomarit, että ollaan joulusaunassa, se on kaikille suomalaisille pyhä perinne. Ja tämä ideointi on ollut loistava, asettelu on hyvä. Ennen kaikkea siis nämä osien liittämiset, täällä nämä sangat kaikki kiinni tosi nätisti. Teit sen sokerilla, et ole tehnyt sitä tuolla pikeerillä, niin siinä on vaadittu kädentaito. Ja tämä on tosi hieno, kun mä sanoin, että täällä, en tiedä onko se tarkoituksella vai vahingolla, mutta täällä on höyrypisaroita ja muuta. Niin tämä on hieno julistaa ja kunnia julistaa sinut tämän vuoden piparileivonnan voittajaksi.
tosi paljon työkseni. Joudun ja pääsen tekemään reseptejä ja näitä piparijuttuja myöskin meidän kuluttajille. Ja olen ehkä 15 vuotta yrittänyt joka joulu keksiä jotain uutta juttuja. Mä viimeksi yhtä toista juttua varten eilen googlailin niin kuin englanninkielisiltä sivulta piparien kuvia. Ja mä sanoin, että tällaista ei ole tullut vastaan missään vielä. Että on siinä mielessä oikeasti niin kuin tätä ideaa. Tämä on hienoa, että on semmoinen idea, mitä ei ole missään käytetty. Et siksi vielä halusin sanoa yhden vuoron, vaikka joo, mulla on sitä vuoroa antaa. Vuoroa mulle antanutkaan. Ja tähkä sulle tahko, spa, kylpylä, koko perheelle. Eikö tämä nyt mennyt ihan näin? Niin viikonloppuun voitte käyttää, se on koko ensi vuoden voimassa, mutta tarkemmat yksityiskohdat sitten, jos tarvii, niin kyselet vielä. Mutta ja siinäpä ne. Ja sitten toki täältä tulee tämmöinen oma silikonikaulin ja alusta. En muista, käytitkö sitä äsken, mutta nyt tämän jälkeen on syytä alkaa käyttää. Sitten vähän meidän tuotteita. Olepa hyvä tässä.